Oli naapurin tilalla sikala, sinne askel vei usein katsomaan, kerran laukkukin hieno käsi varrella, vaan palatessa ei sitä ollutkaan. Sitten vieraksi tuli vaimo naapurin, kovin touhuissaan jotain kädessään. Heti laukkuni lukon siinä tunnistin, eikä muuta ollut jäljelle jäänytkään. Mikä onni, ettei lukko maistunutkaan, vaimo naapurin tohkeissaan selitti. Äiti emännän juttuja kuunneltuaan, onni onnettomuudessa, arveli.